koko raidon nyt on näkyy. Että sitten Lea ei ilmoita, kun se menee saunaan. Että hän ei muuten mene, hän menee vaan sillä ehdolla. Ei ilmoita, ei eikä salaa. Sikko hän menee saunaan. Sä oot saanut uudet peittot siihen. Onks tää parempi nyt? Näytä nyt sitä. Paremman näköistä. Hyvä. Kiitos. Jos se nyt tässä toimii, hei, niin siellähän toimii varmasti. Ja siellä voi pistää ulos kiukaan, ja sit kun se on lämmin, niin nostaa sen jälleen. Niin. No. Rojahtaa, Nostelee aina väliin. tulee jännittää. Eikö? Mä saan. Nyt ihan pää alas. Nyt menee toisinpäin. Mene vaimos. Kaasupallo loppus. Markku, sano kerran vielä se uita. Toteuttakoon kaikki suunnitelmat. Riemuitkaamme sinun pelastuksestasi, Herrasta Jumalamme nimessä. Täyttäköön Herra kaikki sinun pyynnöt. Minä tiedän, että Herra pelastaa voideltunsa, vastaa hänelle pyhästä taivaastaan, pelastaa hänen oikean kätensä voimateoilla. Toiset turvaavat vaunuihin, toiset hevosiin. Me tunnustamme Herran Jumalamme nimen. Ne vaipuvat maahan ja kaatuvat, mutta me nousemme ja pysymme pystyssä. Herra pelastaa. Herra pelastaa, kuningas vastaa meille. Tää on kahvit sitten. Kyllä me otetaan teihin painata tarvitse ajaa. Tänne tulee kato ilman paitaa. Mulla on jo paita päällä. Housut on vielä naulassa. Koko ajan edetään. Mutta eihän ne sitten ajaessa näin ole housuja. On se tästä Saatoilin pihalla hyppää ulos autosta ja huomaa, että housuja.